Tänään käydään läpi se, miten saadaan varmistettua juuri sinulle oikeudet Facebookissa mainostamiseen. Ensimmäisenä varmistetaan, että sinulla on käytössä kaksivaiheinen tunnistautuminen, koska se on perusvaatimus siihen, että pystyt mainostamaan Facebookissa. Mene Facebookissa aloitussivulle ja varmista, että oikeassa yläkulmassa sinulla on käytössäsi oma profiili. Sen tunnistaa esimerkiksi siitä, että sen nimesi alla lukee näytä profiili. Tämän jälkeen valitse kohta asetukset ja yksityisyys ja klikkaa sitä hiiren vasemmalla painikkeella ja valitse asetukset. Ja kun asetukset aukeaa tänne vasempaan reunaan, valitse sieltä turvallisuus ja sisäänkirjautuminen. Turvallisuus ja sisäänkirjautuminen sivulla aukeaa näkymä, jossa pystyt varmistamaan, että sinulla on käytössä kaksivaiheinen todennus. Ja kuten tässä huomaat, minulla on jo käytössä kaksivaiheinen todennus, mutta pystyn täältä muokkaanapin kautta osoittamaan, että mitä kaikkea sieltä sitten löytyykään. Tarvitset turvallisuusasetusten muokkaamisen luonnollisesti oma salasanasi, ja mulla salasanasovellus sen suoraan tuohon osakin jo ehdottaa. Vaihtoehtoja kaksivaiheisen todennuksen käyttöön on esimerkiksi tekstiviesti sekä todennussovellus, esimerkiksi Googlen Authenticator-sovellus, joka löytyy Androidin ja Applen sovelluskaupasta. Valitse itseesi sopivin malli. Todennussovellukset on äärimmäisen näppäriä, jos niitä vaan oppii käyttämään. Eli kännykässä on aina sitten todennus mukana. Toki tekstiviesti on myös monelle tuttu ja turvallinen. Seuraavaksi näytetään Essin profiilin kautta se, että mitenkä tehdään sivu politiikkaa varten, miten sinne hankitaan mainosoikeudet ja saadaan sitä kautta mainostaminen käyntiin. Aivan ensimmäiseksi, jos sivua ei ole valmiiksi olemassa, niin tuolta oikeasta yläkulmasta löytyy tämmöinen 9 pistettä ja siitä kun klikkaa hiiren vasemmalla painikkeella, niin täältä löytyy tämmöinen kohta kuin sivu. Ja kun valitsen sen, pääsen suoraan luomaan sivua Essille. Ja tässä voi käyttää vaikka omaa nimeä nimenä, tai sitten vaikka laitetaan Essille tälle sivulle, että Essi Jäälinnä valtuustoon. Ja luokka, niin täällä on poliitikko tai poliittinen ehdokas, niin vaikka tuo poliittinen ehdokas on usein oikeinkin hyvä. Ja kuvaukseen kannattaa panostaa, siinä on 255 merkkiä, että hyvin tiiviisti sitä kertoo, mistä on kyse, onko hakemassa kunnanvaltuustoa, eduskuntaa vai minnekään. Ja Essi Jäälinna Liedon valtuustoon. On aivan selvästi meillä nyt tuo alustava kuvaus. Essi voi sitä sitten tarkentaa myöhemmin. Ja nyt tästä kun luon sivun, niin silloin sivu on periaatteessa käyttövalmis. Kun sivu on luotu, sinne kannattaa ehdottomasti tuoda tämä profiilikuva ja kansikuva. Ja mä tuolta Essin ihan omasta Facebookista kävin lataamassa valmiiksi profiilikuvan. Ja sen lisäksi vieläpä tuon kansikuvan, jotka hänellä on ihan tuolla omassa Facebookissa. Ja näillä me saadaan sitten toi Essi tunnistettavaksi myös tällä poliitikkosivulla ja tallennan nämä tiedot. Niin nyt sivu on käyttövalmis ja voisin ruveta tuonne sitten tuottamaan sisältöä. Kun sivu on luotu, Facebook ehdottaa liittämistä WhatsAppiin. Silloin on mahdollista saada sitten suoraan Facebookista WhatsAppiin viestiä ja siinä on sitten ihan oma valinta, että haluaako miten hyödyntää WhatsAppia tässä, että se on tosiaan Facebookin omistama firma. Mutta nyt ei Essille laitettu tuota WhatsApp-kytköstä, sen pystyy tekemään myöhemminkin halutessaan. Nyt kun sivu on tehty, niin on syytä lähteä hakemaan mainosoikeuksia. Ja sehän käynnistyy sillä, että mennään tuonne kohtaan asetukset. Ja täältä löytyy asiakysymyksiä vaaleihin tai politiikkaan liittyvät mainokset. Ja
kun klikkaan tätä, niin huomataan tästä, että Essillä on henkilöllisyys vahvistettu ja seuraavia asioita onkin sitten luo ilmoitus, linkitä mainostili-ilmoitukseen ja sitten mahdollisuus yhdistää tuo Instagram-tili. Essillä on tässä jo henkilöllisyys vahvistettu, mutta jos sulla ei ole henkilöllisyys vahvistettu, niin tästä kohdasta oikealta pääset sitten tekemään tuota henkilöllisyyden vahvistamista. Ja mäkin pääsen näyttämään vähän matkaa, että mitenkä se etenee. Eli vahvista henkilöllisyytesi, aloita. Ja syynähän on se, että halutaan mainostaa poliittisia mainoksia. Ja tänne sitten tuleekin valita maa, missä mainostamista tehdään. Ja sehän on Suomi. Löytyy hieman nopeammin, kun painaa S-kirjainta ensin, niin sitten tulee pelkästään S:llä alkavat maat esille. Ja sitten kun aloittaa, niin haluatko varmasti vahvistaa henkilöllisyytesi? Jos olisin sinun roolissa, kyllä jatkaisin, mutta Essiä se oli jo tehty, niin jätetään tähän vaiheeseen tämä. Toinen vaihtoehto on mennä ihan vaan osoitteeseen facebook.com/ID. Sieltä pääsee suoraan tuohon tunnistautumiseen. Lisäksi löytyy hyvät ohjeet Facebookin omasta tukikeskuksesta, johon löytyy linkki suoraan sitten videon tuosta kuvaustekstistä. Tunnistautumiseen tarvit henkilötodistuksen, ajokortti tai passi on kaikista helpoimpia. Siinä voi mennä maksimissaan 2 päivää, eli tämä kannattaa tehdä myös ihan tässä ensivaiheessa. Helpoin tapa lähteä hakemaan mainosoikeuksia on lähteä luomaan tästä ilmoitusta. Ja siinä kysytään ensimmäisenä, että luodaanko tätä vahvistusta organisaation kautta vai henkilölle. Ja Essi on luonnollinen henkilö, joten hänelle valitaan tässä nimi, mutta sitten jos kyseessä olisi esimerkiksi paikallisyhdistys, niin sitten tulisi valita tuo organisaatio. Mutta nyt koska Essi on luonnollinen henkilö, niin mennään nimellä. Ja tässä mainoskirjastossa tulee sitten näkymään Essi-maksajana, eli kun tekee poliittista mainontaa, niin Facebook säilyttää sitten ja varsin avoimesti kertoo, että minkälaisia mainoksia kukakin on sitten Facebookissa tehnyt. Yhteystietojen lisäämisessä niin kannattaa kirjata kaikki tarkasti oikein, että sillä saa vähennettyä riskiä siihen, että jostain syystä se hakemus ei menekään läpi. Tässä vaiheessa on tärkeää huomioida se, että jos olet luonnollinen henkilö, näihin kohtiin ei kannatakaan välttämättä laittaa mitään. Mutta sitten jos olet yhdistyksen edustaja, niin sitten yhdistyksen verkkosivuosoite ja sähköpostiosoite tarvitaan siihen, että saat tuon mainosoikeuden sitten sinne yhdistyksen Facebook-sivulle. Mutta kuten sanoin, niin luonnollinen henkilö, jättäkää tämä kohta mieluiten tyhjäksi. Eli vahvistuskoodin saa sitten sillä, että Facebook soittaa robottipuhelu ja kertoo puhelimeen koodin. Meillä Essi vastasi tuolla puheluun ja sai sieltä sitten koodin ja sillä päästään sitten eteenpäin. Tässä on hyvä vielä varmistaa, että tiedot on varmasti oikein. Ja tässä on mahdollista esimerkiksi peittää vielä noin osoitetiedot, mikä voi olla sitten järkevääkin, että riittää se paikkakunta ja nimi. Mä tein tosiaan feikkiprofiili, jotta voin näyttää vielä sitten tuon business managerin tilin luomisen. Ja sehän onnistuu sillä keinoin, että mennään osoitteeseen business.facebook.com. Ja siellä sitten tuolla oikeassa yläkulmassa tulee näkyviin kohta luo tili. Ja mä luon tämän tilin samalla nimellä kuin mikä on tuo profiili. Ja laitan sinne sitten tuon omaan sähköpostin. Mulle sitten tuli omaan sähköpostiin viesti, jonka kännykällä nyt voin vahvistaa.
Eli tähän tuli vahvista työsähköposti ja vahvistan sen. Nyt kun tili on vahvistettu, mulle tulee tämä Business Managerin perusnäkymä. Ja täältä kolmen nuolen takaa löydän sitten yritysasetukset. Ja täällä tärkeä on tilit. Ja mainostilit kohdasta, niin pääsen tekemään sitten uuden mainostilin. Ja mainostili luodaan silleen, että lisätään uusi mainostili. Ja se kannattaa nimetä sitten esimerkiksi sen sivun nimen mukaan. Ja tässä on ehdottoman tärkeää sitten valita oma valuutta, eli eurot. Koska muuten sitten se mainostaminen ei varmasti onnistu poliittisella puolella. Ja oma yritys on kyseessä, ja nyt luon tili. Tässä on mahdollista antaa sitten oikeuksia eri käyttäjille, ja mähän haluan antaa itselleni täydet käyttöoikeudet hallinnoida mainostilia, ja määritän sen siten. Ja nyt minulle tulee mahdollisuus lisätä tänne maksutiedot, ja täällä on sitten muutamia eri vaihtoehtoja, miten pystyy maksuja tekemään. Tässä on ehdottoman tärkeää, että maa ja alue on Suomi, valuutta euro, ja sitten ollaan ihan tässä Helsingin aikavyöhykkeellä. Ja näitä ei pysty muuttamaan tosiaan sen jälkeen, kun ne on kerran laitettu tuohon mainostilille ja poliittisessa mainonnassa, kun se on pakko olla Suomi. Mainostilille voi lisätä rahaa esimerkiksi verkkopankin kautta, tai sitten voi hyödyntää tällaista PayPal-palvelua, tai sitten laittaa sinne suoraan pankki- tai luottokortin. Ja omasta kokemuksesta helpoin on sitten tuo pankki tai luottokortti, että sitten sinne ei tarvitse jatkuvasti olla syöttämässä rahaa. Toki se sitten vaatii sen, että pitää sitten mennä aika tarkasti sen mukaan, että ei vahingossa sitten laita yhtä nollaa liikaa ja laita mainoksiin sitten enempää rahaa kuin mitä on ajatellut. Kun olet saanut tehtyä tuon mainostilin ja lisättyä sinne tuon maksutavan, niin sen jälkeen voikin palata takaisin sinne ihan tavallisen Facebookin puolelle sinne omaan profiiliin. Ja seuraavaksi tässä sivulle linkitetään sitten aiemmin luotu mainostili. Ja tästä valitaan tuo Essin oma tili ja tallennetaan. Ja siihen tulikin näkyville, että se on hyväksytty. Nyt olisikin mahdollista ryhtyä mainostamaan Facebookissa. Jos käytät myös Instagramia, on mahdollista kytkeä Instagram-tili tähän Facebookin mainostiliin ja sitten pystyt mainostamaan myös Instagramin puolella. Eli niin kuin tästä näkyy, nytten henkilöllisyys on vahvistettu. Sen lisäksi ollaan tehty ilmoitus tuosta maksajasta ja sitten linkitetty mainostili tähän ilmoitukseen. Ja sitä kautta meillä on nyt mahdollisuus aloittaa mainostaminen Facebookissa. Nyt kun mainosoikeutukset on tehty, seuraavaksi olisi syytä viimeistellä tämä poliitikkosivu ja luoda sinne Facebook-opastaa aika luontavasti, että mitä kaikkea sitten kannattaa vähintään tehdä. Eli mitä lisätietoja sinne tarvitseekaan antaa. Ja esimerkiksi
kaikki kaverithan tonne kannattaa sitten kutsua seuraamaan. Sitä kautta sitten saa sitä näkyvyyttä niille julkaisuille ja mainoksille, mitä sitten tämän sivun kautta tekee. Poliittisena ehdokkaana nämä vaiheet kannattaa suorittaa juuri nyt, koska Facebookin kanssa saattaa silloin tällöin tulla jotakin mutkaa matkaa, että miten ne mainosoikeudet sitten onkaan siellä kunnossa, ja sen takia se on parempi hoitaa hyvissä ajoin ennen sitä itse kampanjaa. Eli kun olet nyt katsonut tämän videon, niin ei kun vaan henkilöllisyyden todentaminen Facebookille, kaksinkertainen kirjautuminen käyttöön, luo sivu, tuo sille mainosoikeudet, luo mainostili, kytke se siihen sivustoon ja viimeistele sivu. Ja sen jälkeen ei muuta kuin äkkiä mainosta maailmalla, että saat testattua sen, että toimiiko sitten toi mainostaminen. Facebookilta löytyy myös erinomainen ohje- ja tukikeskus. Ja se on tuossa mainostamisen käynnistämisessä hyvä paikka sitten etsiä, jos johonkin ei löydykään suoraan tällä videolla esimerkiksi vastausta. Linkki tänne tukikeskukseen tulee tähän videon kuvaukseen, niin sen voi sieltä sitten klikata auki. Ja tsemppiä nyt sivujen käynnistämiseen ja kampanjan aloittamiseen, että siinä kannattaa olla nopeasti liikkeellä, että kaikki on sitten varmasti valmista, kun se todellinen kampanja alkaa.